他にやっぱ夢とかなんかやりたいことを持ってる人がやっぱ思い切りやってみたら自分もできるかなって思うと思うし、なんかそういう僕がそれ自分自身でやりたいことだからそれをしてるんだけど、でもそれしたら人にもなんかいい影響を与えるかなって思います。Ymmärsin myös itsekin, että kuinka tärkeitä se tekeminen on, missä pääsee siihen flow-tilaan ja missä saa sen vapauden tunteen. Et sille ei voi laittaa hintalappua ja sen eteen on valmis ottaa myös riskejä, koska silloin pääsee kiinni siihen omaan ytimeen. Ja se on todella kaunista. Meidän esi-isät ja esi-äidit, niin ne on joutunut taistelemaan ja raatamaan tämän niin vapauden eteen, mikä nyt on. Niin siitä on niin äärimmäisen kiitollinen, että sitä ei halua missään nimessä niin heittää hukkaan. Ja jos mietitään, että kuka tätä elokuvaa ohjaa, niin se ohjaa itse itseään. Me ollaan vaan tässä mukana matkalla. Alkaa tää sitä ohjaajan pallista.